No niin, tervehdys. Terse. Kaikille kansalaisille. Minä olen J.R. Minä olen Oblivion. Ja me pelaamme Mario Galaxia. Ja viime jaksossa me nyt sitten... aika pystyssä. Klaarattiin aika paljon tätä niin hyvän munan galaksi. Ja tässä jaksossa me nyt sitten lähdetään tänne... makeampan puolelle. Joo, vähän makeampaa puolta. Eli tota hunaja... ja mennään galaksiin, jota Nicolas Cage varmaan tykkäisi olla. Mehiläispesän galaksi. Että tuota... Nicolas Cage ei tykkäisi siitä paikasta. Sä et voinut vaan välttää tota vitsiä. En voinut, oli pakko viitata. Mitä ilmeisempi vitsi, sitä ilmeisempi pitää referoida. Niin, että kun minun kanavani keskittyy, että ei olla mainstreamia, niin sitten heitetään niin mainstream-läppää, että kaiken tapaa se eri puoli. Että no, kai se mainstream on jollakin tavalla pidettävä yllä. Mutta me ollaan nyt uudessa galaksissa ja minä olen nyt hotissa. Mä varmaan tein jonkun indikaatio. Tässä on tosi täs ihana musiikki. Joo. Mut siis tota mä vaan laitan jonkun indikaattori aina kun kaukratissa. Joo. Koska meillä ei oo facecamia. Noella. JM. Joo. Elikkä tervetuloa Mehiläispesä valtakuntaan. Kuningatar johtaa tätä maata. No shit! Niin meidän syystä tee, että kuningatar hallitsee kaikkia rautanyrkillä. Kyllä. Elikkä tota... no voisi pinna noin. Joo, kyl mä tiedän. Oota. Tulkaas tähän. Halatkaa mua. No! No! Oh, shit! Oletko nollasit kuollut tosta, jos mä olen vaihtunut heti? Shit! Tomppaa noitten päällä. Ani, niin nyt jää muista sääntö. Älä koskaan lähti sinulta paskiaisia, kun sulla on poorunkki päässä. Joo, mutta tuota... mistä mä saan? Saisinko myös lähellä? Haa, tuolla on! Oi, B-Mario! Oi! Oi! Saadaan... Kohta laukeaa. Mä haluun... Tuolla mä haluun kolikko. Tuolla on kolikko, tuon mä tiin. Siellä on. Oota. Ota itse peräruiske. Jes, kolikko! Peräruiske toimii. Oi. Piri toimi. Tässä siitä vielä kolikko. Ja sitten mennään eteenpäin. Elikkä mitäs sinä? Näetkö tuon alueen tuolla sateenkaan kuin vesiputoksen tuolla puolen? Ja nyt sitten napataan tästä meidän power-appin nimeltä Mehiläis Mario, elikkä me osataan lentää. Paras kyykinä me osataan lentää. Fuck yeah. Että Mario on saanut vuosien aikana monia power-appeja, joilla lentää, mutta yksikään niistä ei ole niin mahtava kuin Mehiläis Mario. Ja nyt nää... Metal Mario ei osaa lentää. Osaako Metal Mario lentää? Ei minun tietääkseni. Se on voittamaton. Niin, mutta se ei osaa lentää. Therefore your argument is invalid, koska mä puhuin nimenomaan lentokyvyistä. Mut lentäis lentokaljalakki. Lentokalja. Niin. Sanoit sä lentokaljalakki? On lentolakki. Mä kuulin, että sanoit lentokaljalakki. Semmonen vois olla parempi idea, mutta lentolakki. Se vetää kaljan päässä. Joo, sillä on kaljat sen hatussa kiinni. Niin just silleen niinku, joo just semmonen. Ei tätä paskaa muuten kestä. Niin Mario voi pyörähtää mehiläismuodossa, mutta sillä on vissiin pienempi range tällä pyörähdyksellä vaan. Hunajassa ei voi oikein lennellä. Muista lapset, että voi lentää, jos olette hunajassa. Niin. Ja peri toimii. No niin, että vesi. Joo, vesi vetää tuon pumion pois. Mistä mä pääsen nopeammin? No, ei löytä kättä. Ah, tuolla. No on niinku. Kukka! Hui! Oi, massei. Vähän tästä lennellään näin hellästi. Nousetko sinne ylös asti, ettei tarvi hävetä? Hyvä. Sitten tosta noin tuonne. No ajattele, miten Mario vetää ilmiä, kun se aloaa ja syy loppuun toisen stamina. Se vaan jonkun silleen ummetus päälle. Paskaa vääntää. Vääntää vaan paskaa siellä. Tää on kans siisti, kun pääsee kiipeilemään näissä. Voi kiivetä, vetää vähän Spider-Maneja mehiläispuvussa. Spider-Man, eiku B-Man. Ei kuulosta uhkaavalta. Flies wherever B-Man does. Eiku B does. Can he swing from the web? No he can't. He can fly. No he's a bee. Okei, elikkä nyt sitten mennään hiploamaan tota. Joo, me käydään vähän kopeloimassa. Antakas hetki, kun minä tässä vähän... niin kun ensimmäinen tähtipala on niinku häiritsevimmässä kohdassa niinku... Nyt kaikki lapset on silleen, no mitä se on häiritsevää? Ehkä on... Lapset, ehkä on hyvä, että selvitä, miksi tuo on niinku häiritsevin kohta, tuo ensimmäinen tähtipalan paikka. Ja sitten tuolta vielä yksi. Tää on minun kiito!
kiitokseni olet näyttänyt paljon rahkeutta uusi mehiläinen. Heti mä miks toi M on Mario Kart 7:ssa. Onks se siinä pelaa? Ai kun niin oli joo! Komediassa nyt siinä kautta. Mitä saata? Niin random. Niinpä. Ja niin muuta, niin on ihan outoa valikoita. Ihan vaan tulee siihen seuraavaankin Mario Kartiin, siihen kasiin. Kattokaa ketkä hommat tuolla. Täällä hommaa väkee. Mehiläinen! Ei kun Mario, sä oletkö sinä? Me paettiin Peachin linnasta myös. Mutta me ajateltiin, että Bowseri vois saada meidät kiinni ja sit me eksyttiin Luigin kanssa. Ah, minä muistin, me löydettiin voimatähti. Ole hyvä. Tätä me nyt sitten tarvitaan oikein läpsäkästi tästä ja... Sen enemmän pelastamiseen. Tämän meidän ihanan, iki-ihanan Peachin, jota varmaan kaikki Universumin maailman gamer-pojat, jotka Mario on tuntee, niin on ajatellut edes kerran haluavansa pikkasen hellästi koskettaa. Niiden persikoita. Pikkasen joo. Sinäkin ihan varmasti. Ihan varmasti olet jossain välissä haaveillut Peachistä vähän siihen malliin. Senkin pikku kaveri. Taas uusi galaksi, mutta mehän ei sinne lähdetä. Me niitä yhden tahen galaksia. Se on ruvennut yhden pyhästyksen taktiin. Mario! Sun nimes on Mario, eikö vai? Aina sä muistit. Kuulin ystävältäsi, jotka juuri saapuivat. Mario, sillä on kiva sävelmä, joku helähdys. Ystäväsi odottavat sinua parkkipaikalla. Hän haluat kertoa sinua jotain, että parasta matkustaa sinne ja me halutaan tallentaa nopeasti. Näin, ja sitten lähdetään. Ja nyt ihan varmaan, ettei kukaan vaan ihmettele. Että miten sä nauhoitat, millä emulaattorilla sä tätä pelaat, niin minä en pelaa emulaattorilla. Minä pelaan ihan viillä. Ihan turha miettiä. Ei miekään munaa. Niin. No, ehkä ei noin, mutta... Joo, eli meidän pitää nyt sitten vähän temppuilla. Saa pomoa tosiaan life. Joo. Omat antaa meille juttuja. Joo. Tai joku liikutettava observatorio, kyllä. Is she. Okei. Okay. Täällä halutaan noita robiota. Jep. Niin, kameraa pystyy ohjaa tosta. Hei, lisäri! Yes, kiitos. Tosi me ei olla kyllä tarvittu, niin me ei ole vielä kuultu kertaa. No, ihan fakta, noin laitteet resettoituu, että kannattaa saanut pelin. Jep. Eli bullshit. No joo, ihan siedettävää. Ei se mitään, niin kun jos sä osaat pelata, niin siitä ei oo mitään haittaa. Joo. Mut let's go! To the next galaxy! Okei, tulee salaani, mut me ei sitä avata. Me avataan vasta sitten, kun Honey Hive on läpi. Elikkä minä lähden nyt sitten Honey Hive Galaxy 2 vääntämään täältä näin. Sitten toinen planeetta tai toinen tehtävä sitten tulee vielä yksi ja se on vissiin vielä Böblivionin Baneä. Jos me ehditään se tähän jaksoon, tää is, koska no okei, nyt on mennyt ehkä mitä alle 10 minuuttia ekaan kanssa ja nyt meillä on kiipeämistä vähän edessä. Kiipeämistä. Tietenkin, jos minä kuolen, niin Oppervion pääsee aikaisemmin puikkoihin, mutta minähän olen niin pro, että minähän en kuole. Ei näitä pystyy rikkomaan sitten. Niin pystyykin, näin. Ja kun noita pyöriä ruunapäin torttuja. Fuck you! Oi, ekalla meni vielä. Hetkinen, mihin tässä on tarkoitus lähteä? Tuon. Kun tuonne taakse on siellä... Ah joo, sinne. Joo, okei, mä lähden sinne. Tänne näin. Tänne päätee. Tänne päätee. Koska minä olen TM 5V. Osaan lässyttää, saatana. Minä osaan lässyttää kirosanoja, saatana. Toi nauraa sulle. Ei kauan, kun mä lyön sitä. Se paska! Noniin, kato. Näytin sille. I sure showed him. Mä en tiedä, miksi mä tein noin. Ootas. En ota kolikkoa. Eiku, eihän tänne pitänyt mennä. Kusetusta. No siellä saat. Eiku niitä saa tän... Ota tämän. Give me power! Unlimited power! Unlimited power! Ei! Vittu! Toi on mun. Okei, tää oli ihan tuha paikka tän tehtävän kannalta. No niin, let's go! Mihin mun piti mennä? No voi vittu! Toi toukka on tuolla kaukana. Niin tuolla on Wiggleri, joo. Siellä on
hetkinen. Tuolla alhaalla on pirajakukka, joka on... Ah, tuolla! Joo, tuolla on toi violetti. Mä näen sen täältä asti, mulla on aika hyvä näkö vielä. Tai niinku tässä pelissä on ihan hyvin täältä, nää syvyysjutut. En tapa. Ei toi ollut violetti, mulla kusetettiin! Ai saatana! Tippunut tosta. Ja oisin kyllä nää itkenyt vaan niinku huutoitkua. Ei, en halua koskea teihin, menkää helvettiin. Miksi mä aina osun noin ton niinku muuhun paitsi päähän, kun mä yritän hypätä? Hetkinen. Okei, mä oon täällä. Olisiko tossa? Ei. Hetki, tossa jotain. Kolikko. Hetkinen! Tää on muuten tosi kiinnostava. Hei, hei, mä pääsin tähän. Jes. Mä haluun nää tästä. Ei ku kyllä, se on oman suihkulahteella. Tässä taas oli joku vesitykki, joka ampuu sut. Ei ollu vesitykki, mutta täällä on vissiin joku näistä kivistä, kivikasoista sisältää ton jonkun jatko-osion. Päästään jatkaa eteenpäin. Tai sitten ei. Mua niin kokeillaan. Okei, näistä saa vaan. Okei. Olisiko tossa? Toi on sen näköinen, että siinä olisi jotain. Ei. Mitä? Mihin mun on mentävä? Mistä mä... Siis niinku kyllä mä tiedän, kyllä mä jonkunlaisen suuntiman tiedän, mihin mun pitää mennä, mutta miten mä pääsen siihen? Ootas, olisiko tästä apua? Ei. Ei, täällä ei oo mitään. No, näistä takaisin. Fine. Wow, jo, pretty good. No niin olenkin, mutta mun pitäisi päästä eteenpäin. That was awesome. Miks mä en voi kääntää kamera nyt? Tuonne pitää päästä. Tuonne pitää päästä. Sinne päästään. Ei helvetti. Tuostako? No niin, se oli näinkin alussa. No niin, nyt mennään tänne. Oh shit. Ei! Saatana! Koska? Vittu! Mitä vittua? Nyt on Oblivion. Mitä vittua oikeesti? Mä spinnaan sinne, niin mä kuolen. Bullshit. No niin. No niin, miten sä pääsin ja minä en kusetusta ja akku vähissä? Miten se voi olla ongelma liian korkealle? Helvetti. Mitä saatana oikeesti? Mä aina nyt kerää ihan tuhottavasti niitä ei tarvitse. Meillä on yli 100 niitä. Mä edelleen ihmettelin, miten vitussa mä putosin tosta ohi. Mä olin vaan siis, että mä painoin ilmassa eteenpäin. Joo, tai no, ehkä mun olisi pitänyt pyörähtää loppujen lopuksi. En tiedä, olisiko tossa pitänyt ollenkaan pyörähtää. No jää. Joo, kyllä mä teen tästä jonkun verran näitä soolojaksoja, että mäkin pääsen pelaamaan tätä. Jos tää menee muuten siihen, että mä kuolen sitten näissä vaikeimmissa kentissä. Mä yhtäkkiä vaan putosin, ei voi muuta. En voi kiistää. Otetaanko vielä silleen kuitenkin, että tota... Niin, tää niinku periaatteessa lasketaan... Mekasta häks. Joo, mut siis niinku... Ja kun mä mietin silleen, että tota... Niinku, että jos toinen kuolee, niin toinen saas niinku viimeistellä sen tähän ja sitten tota... Tota, se palaisi se vuoro vielä sille edelliselle, joka tuli tähän kenttään. Ja sitten tota... Sitten kun se on pelannut vielä sen toisen tasonsa, niin sitten se toi seuraava saa sitten kaksi tasoa taas. Niinku pelata. Elikkä sä, niinku tän jälkeen mä pelaisin nyt vielä sitten kuitenkin vielä yhden tähän, jos sä saat tän valmiiksi. Mm. Ja sitten sä saat sen kaksi tähteä sen jälkeen. Silleen jännästi jotenkin. Kyllä se pitää jotenkin... Mistä mä käyn ison vibraattorin päällä? Tai kun tuotaan... Dude! Mitä? You don't talk that shit here. Don't do that shit. Joo. Hyppää reikää. Reikää siitä. Se on ainoa reikä, mihin sä tulet pääsemään. Ajattelin, jos tossa olisi foldavaa. Oiskin. Se on kusiin päästä. Ei oo. Pitää lähteä keinumaan. Oho. Olisit sä vaan voinut oikaista koko osionkin, jos sä olisit halunnut. Oho, kamera vähän keksi temppuilla. Hei, siellä on lisääri! Tai noita, toi tommonen extra HP. Joo, siellä on kolme lisää laikkia. Eli toi on tommonen, että kun... No, jos sä nyt et kuole, kun sä sitä otat, niin... Joo.
Mut siis toi on tommonen, että kun ton nappaa, niin tosta saa saman tien niinku, joo, helat nousi 6 ja sit kun se tippuu 4:sta alaspäin, niin sit se palautuu taas 3, et sitä ei voi nostaa enää 6. Väliaikaus kovee huppi. Joo, tän sit saa, kun ei oo pelannut liian niinku tarpeeksi paljon käläkseen niinku viimeisen parin vuoden aikana, niin sit on ihan sysi paska. Nappeluinen alas, niin pääsee vähän tuulimyllyynkin. Okei, nyt mä tavallaan toivon, että nopeutus nämä kentät pikkuhiljaa tosi nopeasti, että sitten pääsee molemmille tulee kolme, että se ei mene siihen, että minä kuolen koko ajan. That's bullshit. Oi, tukupiin tulee. Tapasun lapsen. No minibossi ole minä. No olipas vaikee. Huono ja surkein äiti ikinä. No nappaa tähti, niin päästään eteenpäin. Eli nyt mä vedän vielä yhden kentän, sit sä saat seuraavalla kerralla sen 2 kenttää vääntää. Vai pitäisikö se oikeesti kuvata vaihtaa niinku yhden tähän väliin, koska se ois vammaa niinku... Nopeempaa joo. Molemmat pääsee pelaamaan ja silleen, saadaan nopeemmin. Tähdeltä. Joo, ja jos toinen kuoli, niin toinen saa viimeistellä, mutta toinen saa viimeistellä, mutta sit se kuollut pelaaja saa niinku seuraavan kentän taas aloittaa. Et ja aina kun kuolee, niin vaihtuu ja sitten aina kentän välein muussa tapauksessa. Eli nyt mä vedän tän täältä. Tän ehtii voimaan tähän pohjimmin. About 4 tähän jaksoon ottaa tän viimeisen tähän. Ellei mä nyt sitten taas en kuole. Mikä taas vie niinku muutaman minuutin tästä hommasta, mutta ei sille taas voi mitään. Iso paha bugaboom. Miten mutta tääkin on joku minibussi? Ei, tää on tämä! Tää on hauska bossi. Joo. Mä tykkään tästä. Täällä on näitä... Siis ne on oikeesti enemmän kuin robottikuoriaisia. Niinku enemmän robottien kuin niinku tavallisten kuoriaisten näköisiä. Musiikkikin on vähän vaihtunut. Ai jää, Mandy Fuck-klaani on vallannut meidän koko valtakuntamme! Aista paska! Tapan teille. Onkikaan raidia. Oho! No kun ne... Ei se käy. Tappas itteensä. Hän kuolisi itse siihen kanssa. Kuolee. No niin. Hyi! Hyi! Et tuu sieltä. Pikku piipettä ja paska. Okei, sää. Huiii! Hei, siellä on tommonen mitä mä haluun. Hei läski! Kuole. Kiitos. Minä vähän sienestän täällä. Ei kai haittaa. Tuonne luolemisen tämä. Tonne, joo. Mä vaan kävin hakemaan tuolta sen sienen. Elikkä tästä pitäis päästä ihan long jungleilla ilman ongelmia. Joo, näin! Mä olen näin kuin kingi tässä pelissä. Ei saa! Pääsin just sanomaan, että on kingi pelissä, mut kuva. Otan lämääkin. Se on sitä kaanomaa. Okay, let's go. Mitä sanoo rouva kuningata? Naapurit ovat tasaajat tuossa ongelmia! Mä mitkä on duckface-huulet ollaan. Tuolla on liikaa potoksia huuliin. Juuri sellaisesta sinä pidätkin. Mä pidän. Älä valehtele. Kyllä sä voit mulle kertoa. Nyt, jos mä kuolen tässä, niin mä suutun tälle pelille. Tulee se kaplan perseet rakennut juoksi. Onneks mä osaan... Tää on vähän kuin klankkia käyttäis Awesome Notchissa. Ei tarvi koko ajan pitää lentonappia pohjassa, se on tyhmää. Hetkittäin antaa vähän nostetta. Ja sieltä tulee bugaboom. Siis silläkin on tommoset... Yhtäkkiä se vaan vetää tommoset torahampaa. Haista paska... Aha. Oh shit! No! Vesi. Oi kato, sain vielä osuman siihen. Sit se vaan vetää sen noin siivet tuot jostain. Okei. Okay. Mun on pakasta etsiä se mehiläinen. Ei ku... Joo, tarvitsi sieltä. Pakko olla. Ei sieltä. Niin se on periaatteessa sieni, mistä se otetaan. Kuole paska. Se punaastu. Se punaastu. Oi, suuri Mario hyppäsi päälle, niin nyt olen iloinen. Notice me, Mario Senpai. I hope Mario Senpai notices me. Uppu
Oikee tundere. It looks like I like Finston Paiu, you baka. Baka. Mario senpai. Peach on vaan semmonen niinku, it's not like I want to be senpai, you baka. I hope me Mario senpai notices me. Vittu, nää senpai vitit saa loppua. Parait vitsee, et sä tiennyt. Oh shit. Mutta tuota, me ollaan nyt sitten klaarattu tämä hunajapesän galaksi täältä. Mm. Että tuota, meillä on 7 tähteä. Yksi tähti tämän peron. Ja uusi galaksi taas avautunut. Ja nälkäinen lumaa kaiken lisäksi ilmestynyt, mutta tuota. Toinen kerta. Myö tallennettaa ja... Pistetään tää poikki. Pistetään sessiopaketti ja ensi jaksossa me nyt sitten taas... Me ei tiedä, johonkin suuntaan me lähdetään. Meillä on nyt taas vähän vaihtoehtoja avautunut, mä en tiedä. Se on sitten taas, että vedäks mä itekseen vai vetääks Oblivionin kanssa, vaan saatan vetää itekseenkin, koska miksi ei? Niin. Koska kyllä te varmaan jaksatte mua kuunnella niinku silleen soolonakin, kai. En mä tiedä, rakastakaa mua! Tihatkaa! Mut hei, joo. Ensi jaksossa. Niin, ensi jaksossa. Hei! Moro! Hei!